Moro! Tervetuloa uuden videon pariin. Nyt ollaankin jännän äärellä, eli nyt on tämmönen pikku videosarja tässä luvassa teille tänne YouTubeen. Eli on lähes tuonne korkean paikan leirille tossa nyt Italiaan. Tässä ihan lähipäivinä oikeastaan huomenna tarkalleen ottaen. Ja nyt tää video on nyt ensimmäinen osa. Tässä tulee muutama osa, eli ajellaan tosiaan autolla sinne Italiaan tästä Suomesta. Huomenna lähtee lautta Viroon ja sieltä sitten painetaan kohti Italiaa kyseisellä autolla. Näette sitten vähän matkalta tunnelmia ja mitä tehdään matkalla ja reeniä sieltä. Ja sitten periltäkin tulee totta kai leiriltä videoita, mutta ensisijaisesti nyt tää roadtrippi vähän niinku tähän niinku sarjana ja sitten erikseen leirivideot. Mutta joo, pysyköhän kuulla. Nyt tosiaan mä lähden tästä vielä reenaamaan. Nyt on torstai-aamu, niin viimeinen reeni täällä Suomessa ennen kuin pakataan kamat autoon ja lähdetään tonne sitten lähemmäs Vuosaaren satamaan. Niin joo, palataan tuossa päivän mittaan vielä tänä asiaan. Täällä autossa nyt tosiaan reissukamoja ja on osittain, mutta nyt lähdetään vielä rullahiihtämään tuohon paikalliseen rullahiihtoparatiisiin, mikä on videolla näkynytkin. Mä en ehkä siitä nyt hirveästi jotain kuvaile varmaan, mutta pääasia näissä videoissa on tää roadtrippi ja vähän kuvataan treeniä sieltä matkalta ja muuta aktiviteettia, mutta kattokaa näitä videoita, jos kiinnostaa roadtrip-meiningit, ei ole pakko. Urheilu sieltä tulee taas sitten periltä Livingosta, mutta joo, ei mitään. Joo, eli tosiaan roadtrippi alkaa todenteolla vasta huomenna, mutta tänään nyt torstaina niin pakkaillaan tässä tavaroita ja käyn nyt tekemään tosiaan vapaa rullahiihtoa tossa semmosen, no en mitään älyttömän pitkään, mutta varmaan pari tuntia viiva kolme tuntia semmosen pätkän nyt, niin sitten todenteolla mä oon tottunut vähän iisimmän pätkän, kun oli noin kisat tossa alla, niin nyt vähän kevyempää ja roadtrippi sitten vielä. Jotain lenkkiä varmaan tulee tosiaan käytyä siellä, mitä vähän näette tästä videolta, mutta ei mitään nyt niinku massiivisia harjoituksia. Et sitten Livingossa maanantaina aloitetaan ja tiistaina todenteolla reenaaminen taas, niin hyvä tulee varmasti, kun nyt tuntuu tosi hyvältä kyllä kroppa tällä hetkellä. Joo, eli mä käyn nyt hiihtää, sitten tullaan kotiin, mennään lounaalle. Sitten pakkaillaan autoa ja jätän tohon semmoseen salaiseen välilokaatioon. Eli huomenna Vuosaaresta lähtee lautta aamu tuimaan 6 heti, niin mennään vähän lähemmäs. Ollaan nyt tosiaan Huittisissa taas, niin kuin joku saattoi ehkä vasta päätelläkin jo, niin tästä on pari tunnin matka, mutta mennään tohon noin tunnin matkan vähän Helsingistä. Niin ei tarvii aamulla sitten hirmu aikasi, tai no kyllä sen aikasi on silti, viileet pitää olla satamassa, mutta huomenna sit sieltä ja Viroon läpi ajetaan Latvia, Liettua ja sitten Puolassa olisi tarkoitus olla ensimmäinen yö. Joo, mennään nyt reenaan ja katsotaan päivän muita aktiviteetteja. No niin, treeni aloitettu ja hiihetään nyt kevyttä hiihtoa tässä pari tuntia ainakin ja sitten mennään lounaan syöntiin, ei siis mitään erikoista. Joo, treeniä tässä 1,5 tuntia jo takana ja tosi lämmin keli on täällä Suomessa vielä. Nyt 5.9. taitaa olla päivämäärä, niin joo, ihan mukava reenata. Ei tuule paljon ja on lämmin, niin mikäs tässä täydelle rullahiihto sää. Hiihtänyt tunti 30 ja about 29 kilometriä, että ihan hyvällä mallilla tosiaan reeni ja kevyttä vapaa hiihtoa. Hiihän vielä tosiaan ainakin sen 2 tuntia täyteen ja ehkä vähän päälle, niin sitten loppuu tää reeni ja mennään lounaan syöntiin ja aletaan pakkaamaan autoa sitten reissua varten. No niin, treeni ohi, 38 kilsaa ja 2 tuntia. Sitten nopea kaupan kautta käydään hakemaan vähän juomista, aika lämmin, niin juomista ja sitten ottaa tuonne kämpille ja lounaalle ja sitten pakkailemaan. Kävin hakemassa tuosta K-Marketista tämmösen toukkisjuoman.
erittäin raikas tämmöiselle kuumalle päivälle treenin jälkeen. Niin. Nyt päästään tästä lähtemään. Ja mennään tosiaan lounaalle tuossa Anopia emännän kanssa. Ja sitten pakkailemaan. Suihkussa käyty, vaatteet vaihdettu ja sitten lounaalle. Kellohan se on jo 2 ja nyt täällä vielä kahvia juodaan, mutta tuossa on vähän näitä reissuun lähtiviä kamoja. Ne pitäisi tuossa pikkuhiljaa kohta järjestellä taas sitten vähän tuonne auton puolelle, mutta nyt vähän vielä muita hommia ennen sitä ja sitten pakkausta. No niin, nyt tuossa kuvattu vähän toista YouTube-videoa ja nyt aika laittaa kamoja kasaan, eli noin. Suunnitelma on se, että pitää laittaa yksi tämmönen pienempi laukku, mihin sitten vähän reissun päälle kamaa ja loput sitten vaan autoon, niin ne menee sitten perille asti. Ja tosta sitten laitetaan kamat ja seuraavaksi autoon. Sitten lähdetään ehkä jo tuossa kohta puoli, ei nyt ihan vielä, mutta tuossa muutaman tunnin sisään varmaan tuonne sitten seuraavaan kohteeseen. Tässä näkee nyt vähän pakattua kamaa, eli siellä on vähän kenkiä. Tässä on vähän sekalaista, siellä on urheilujuomaa ja pulloa ja hanskoja ja juomaliiviä ja roskakasseja ja geelejä ja vaatteita ja muuta. Sitten tuolla autossa on sitten osa kamoista ja pyörät tietenkin, ne vie aika paljon tilaa. Niin. Ja kun ei ole laukuissa nyt, niin ei tuohon autoon edes mahtuis pyörälaukut, mut pitää laittaa sinne päälle tavallaan, ettei tuossa on kiekot nyt irti tuossa toisesta, niin ettei mene rikki noin pinnat. Se on vähän välipalaa, tämmöistä premium-luokan välipalaa, eli vuohenjuustoa, tomaattia ja pikkelöityä sipulia ruisleivän päällä. Toimii. Okei, eli pakkaaminen etenee täällä. Täällä on tähän vielä, tuolla on työkaluja ja kaukoputkeja, rullasuksia, tuossa on kypärää. Vähän sauvoja ja tällä puolella vähän treineriä ja kaukoputken lisää osia ja muuta. Sitten vielä loppuja kamoja sinne ja pyörät ja muuten, niin eiköhän tää tästä vielä. Täällä taas pakkaus vähän etenee. Lähdetään nyt tommosella strategialla tosiaan, että saa niinku suurin piirtein tommonen vähän niinku peti tohon pyörille ja sitten pyörät siihen päällekkäin. Vähän tommosta sitten pehmusta tietenkin sinne väliin, mut kyllä tää tästä etenee.
Se on nyt ihan mukavasti siinä ja tuolla on tilaa vaikka kuin paljon vielä. Niin voidaan laittaa erinäistä tavaraa. Matkaan tästä Huittisista ja mennään tuohon Tommelaan yöksi. Siinä on vähän lyhyempi matka tosiaan Vuosaaresta Ekerolainilla huomenna Tallinnaan ja siitä sitten lähdetään kohti Määränpäätä. Muutaman päivän roadtrippi tosiaan kyseessä ja seuraakaa tätä YouTube-kanavaa, niin näette, että miltä näyttää. En ole tosiaan ikinä ajanut autolla oikeastaan ulkomailla muuta kuin ihan lyhyen pätkän Italiassa joku 5 kilometriä, että tässä nyt tulee vähän enemmän kilometriä sitten yölle, mutta nyt mennään tuohon tosiaan Tammelaan. Meidän täytyy lähteä siitä 2 noin huomenna aamulla Vuosaaren. Lautta lähtee 6, mutta siellä täytyy olla varmaan 4:30 aikaa ihan viimeistään, niin lähdetään ajoissa ja nyt mennään tonne nukkumaan yö ja sitten huomenna liikkeelle. Niin, nyt saavutin tässä Forssan K-City Markettiin tekemään jotain ostoksia, en tiedä mitä, mutta katsotaan. Matka eväs ja aamulle vähän kofeiinia sitten nukkumaan. Kanavatilauksia tuosta alta ja me nähdään ensi roadtrip-videon parissa. Se on moro.